Severi Keinälä ja tulen työ- ja elinkeinoministeriöstä. Ja meillä on tänään aivan erinomainen kaarti puhujia paneelissa. Meillä on erittäin korkeatasoinen edustautuminen sekä Suomen että Venäjän puolelta ja varsin mielenkiintoinen kokoelma yritysedustajia meidän tässä paneelissa. Tämä on 5. kerta, kun järjestetään Finnish Business in Russia, in Moscow, in St. Petersburg, in Jekaterinburg. Näitä tilaisuuksia on järjestetty vuosittain vuodesta 2011 lähtien, ja joka kerta meillä on ollut 100-päinen yleisö, erittäin korkeatasoiset esiintyjät, ja tilaisuudessa suomalaiset ja venäläiset yritykset ovat voineet verkottua, vahvistaa vanhoja yhteyksiä sekä luoda uusia yhteyksiä maidemme välisen kauppasuhteen edistämiseksi. Tilaisuudet ovat olleet erinomaisia ja uskon, että tästä päivästä tulee jatkoa tähän perinteeseen. Sen pidemmittä puheitta haluan antaa puheenvuoron